Siinä oli teidän toinen peli Hesa Cupissa. Otetaan ihan ensiksi nimet, eli kuka sun nimi on? Aaro. Aapo. No niin, mitä jäi käteen tosta pelistä? Aloitetaan vaikka susta, niin minkälainen peli oli? No en mä tiedä. Ihan kova vastus oli ja no ei siinä. En mä tiedä. Ihan hyvin meni. No mitäs semmosia selkeitä parannuskohteita jäi tosta pelistä? Se vähän nopeampaa voi kierrättää tuota palloa ja sitten ylöspäin mieluummin sitä. Niin, te pelaatte nyt tuossa eliittilohkossa, niin aika kovia vastuksia tulee, niin minkälaista se on pelata kovia jengejä vastaan? No on se ihan silleen kiva, että tulee kovia haasteista vastaan. Kyllä mä ihan kiva, että me tultiin tänne. Mä ainakin itse tykkään, että ei se ole kivaa pelata huonoja vastaan, kun sit se on vähän liian helppoa, ei kehity. No niin, teillä on, taisi olla tänään vielä toinen peli, niin nyt on maalihanat vielä avaamatta, niin tuleeko niitä maaleja nyt jatkossa? No kyllä, niitä varmaan. Tulee. No niin, loistavaa. Kiitos ja tsemppiä teille molemmille jatkoon. Kiitos.